Se on Kyllikki tässä, moi. Kuule, Anna kätilö. Jos lähipiiriisi kuuluu kaupan kassa, poliisi, ammattisotilas, rajavartija, tullimies tai lähihoitaja, sairaanhoitaja tai siis auta armias kätilö, niin jopahan ota käteesi ilmiantopuhelin ja ilmoita yhteiskunnan valvovan numeroon, jota täällähän se suomalaisen vientiteollisuuden todellinen taakka kuppaa meidän selkänahasta, veronmaksajien selkänahasta lisätunteja ja viikonloppulisiä. Mitä virkaa on maksaa palkkaa tämmöisestä työstä, jossa syntyy huutavia kakkalinkoja, lisää Suomen veronmaksajien elätettäväksi? Ei käy. Jokainen kätilö on lisäverolle pantava ja saman tien. Mitä ne nyt Portugaliin paineet vuorineuvoksetkin tämmöisestä lorvailusta sanos? Korvissa oikein soi, kun nyt lähtee oikein rivakalla otteella Suomi nousuun. Riskinä siellä tietysti on se, että nousukiidossa irtoaa vielä heittämällä niskakakat housuun, mutta ketä se nyt kiinnostaa? Yhteiskuntasapu ja valtion sisäinen työrauha on kuulkaas nyt niin last season, että nyt näytetään näille ammattiyhdistysliikkeen rimppaliisoille ja resupettereille, mistä se piika pissii ja kana kusee. Kyllä me pojat on tätä EK:ssa viimeiset 20 vuotta odotettu. Tikkari tojossa ja popcornit pussitettuina. Nyt me ollaan kuulkaa eturivissä seuraamassa, kun hallitus näyttää närhen kepekset näille liitto-oraville ja siinä sivussa myös liito-oraville. Turhaa on kuulkaa se puhe, että meiltä puuttuisi mukaan jotain tuotteita, jotain niin kuin myydä maailmalle tai ettei me osaattaisi myydä. Myytiinhän me vaaleissakin kansalle semmonen Trojan hevonen, että vihervassarit ja kerupidemarit itkee vihreitten kanssa hihansa assan vessassa. Että kuka väittää, ettei suomalainen osaa myydä, jos on perun hyvä tuote. Paskan möivät. Mutta ketä kiinnostaa? Pakkohan tässä on toimia, ettei Suomesta tule seuraava Kreikka. Vertailukohta on ehkä Vesakossa, mutta nyt myydään pojat tätä äkkiä kansalle, kun syömähammas on sillä tavalla sopivasti esillä. Selitellään sitten parhain päin, jos poliisi ja kätilön ylityön lisät ei riittäneetkään nostamaan Suomea uuteen nousuun ja vientiin nimenomaan, tai innovoimaan kasapäin uusia tuotteita. Onhan siinä potissa kuitenkin jo eläkeläistä asumislisä, sillä sentään maksaa jo pojille isot joulubonukset hyvästä tuloksesta, koska kyllähän työstä pitää maksaa ainakin johtoportaalle ja sitten näille vuorineuvoksille. Ja jos me nyt oikein otetaan pataa ja menee koko homma reisille, niin Luxemburgista löytyy muuten Euroopan paras veroparatiisi, josta hallitus voi hakea turvapaikkaa vaikka sitten humanitaarisin perustein. Perusteluksi riittää mun mielestä jo se, ettei verokeinottelun, veroparatiisipolitiikan ja harmaan talouden torjunnasta kirjoitettu paria sanaa enempää hallitusohjelmaan. Vaan niinhän se kansa on, että kaveria ei jätetä ainakaan maksamaan, jos lasku sattuu olemaan suurempi kuin odotettiin. Siitä lähdetään, että tähän on tultu, fantastista, kätilö on kaikkeen syyllinen, sillä hänhän siellä sängyn päässä odotteli, kun me politiikan vitopäät synnyttiin. Happy holidays, my love!